päivän tasainen lähtö, se on tasaisin, ne oli odotettavissakin. Ja kuka sieltä menee, Kaitonen, Kaitonen pääsee pitää ja nyt lähtee se laite ja lähtee pahasti. Nyt mennään ja mennään tosi reikkaasti. Punaiset liput, ratapisteet, huomioon punaiset liput, lähtö, keskeytetään. Tilanteesta on todetta ihan helpolla. Ei pääse Kaitonen irti tuosta. Nyt mennään ja jälleen ohjasta. Nyt viedään 7-1. Ja se on nimenomaan Perälä Juha. Ja nyt kysyy Perälä nousemassa kakkoseksi. Ja nyt viedään 17 ja viedään Leikasta. Ja kyllähän nyt on yhtä hulinaa. Voi hyvä näitä, kun on huppuilta hommaa, sanoo Savon mies. Ja nyt keskeyttää sitten 17 Martti Lähdesmäki, eli päivän viides on Juha Perälä, Martti Lähdesmäki on neljäs. Ja nyt kolmesta käydään tappelua, kun kaattaa ykkösen, kakkosen ja kolmosia. Ja tässä vaiheessa kyllä Kaitonen pitää kovaa paikkaa hallussa. Välimäki on kakkosena kilpailijalle numero 17. Kilpailija 13, musta lippu, ja mikä sun lipun syynä? Eli musta lipun syynä, en vielä tiedä, mutta hän on arvotta finaalinsa viimeinen. Eli näin ollen ykkösenä Välimäki, se on varma asia, kakkosena 4-8 Leikas. Ja se tarkoittaa sitä, että musta lipun syynä oli kiilaaminen, ja hän on arvotta viimeinen, muut nousevat pykälää ylemmäksi. Ja näin kakkospaikalla 4-8 Leikas. Hän on keskeyttäneistä pisimmälle pääsytellyt. Frostia on tulossa sitten Martille Perälälle nelossia. Ja onneksi olkoon Pasi Välimäki päivän voitosta. Näin voi Välimäki.